Nyt testataan, mitä aurinkopaneelit oikein kestää. Seron on nimittäin luvannut, että niiden pitäisi kestää kaiken tän. Ai että tänään on hieno päivä, nimittäin Jarnolle tulee aurinkopaneeleja, mutta pian nähdään jääkö paneelit katolle. Mä pistän ne todelliseen testiin nyt. Nähdään kestääkö ne oikeesti. Mä oon virittänyt tänne testilaboratorion. Siinä se on. Tää on ihan niinku viimeistä huutoa. No. Tää tekee pahaa. Siis lupaava alku, mutta voiks tää kestää? 3, 2, 1 ja hyppy! Ei tossa on vielä jälkeenkään. Jos nää siirtää näitä, me saadaan sen niinku, että tää ei anna niin paljon tukea tuolle paneelille. Nyt tän ei kyllä pitäisi kestää, kun mä nyt siihen hyppään. Nyt ajatellaan, että paneeli on katolla. Iso lintu on laskeutumassa paneelin päälle. Kestääkö se sen? Okei, sit läks. 3, 2, 1, hyppy! Ei jälkeenkään. Onko näin? Mitään, nostetaan panoksia. Mullakin on 3 lasta, niin yksi skenaario, mikä lapsiperheissä voi tulla eteen, on se, että yksi lapsista on päätynyt katolle polkupyörän kanssa. Joten siksi tämä testi. Hitto viekö, tää huutaa nyt järeempiä pelejä. Hää? No niin, sitten tarkastamaan. Joko se... Tää ei oo todellista. On siinä edes pieni kumijälki. Oisko tossa? Mun mielestä tää haiskahtaa ihan silleen, että tämähän voisi soveltua myös pieneksi hyppyriksi. Wow! Jarno ainakin lensi. Mä en voi uskoa tätä. Mä en voi uskoa tätä. Se on edelleen ehjä. Voit katsoa täällä toisellakin puolella. On. Siis homman nimihan on se, että jos emme saa tätä rikki, niin paneelit myös jää tonne katolle. Mut ei tää nyt vielä tähän voi jäädä. Paneelit kestää Suomen sääolosuhteita, mutta kestääkö ne tällaista jäistä hiekotettua tietä, niin sen näkee nyt. Nyt ei oo jälkiä, niin ihme on. No. Siis on siinä nyt jo on kulumaa, mutta siis kyllähän tää nyt voisi lyödä vielä katolle. Tässä joutuu alkaa miettimään oikein, että mitä sitten seuraavaksi. Ja tänään emme käytä mitään hienojakoista jauhoa, vaan kunnon sepeliä. Se ei oo enää mikään jauhotykki, se on soratykki. Paineet on 3, 2, 1. No nyt voin sanoa, nyt kyllä vielä, nyt saatiin jo jotain jälkeen. Nyt siihen tuli jälkeen. Jotain jälkeen. Kato, kuitenkin tilanne voi olla se, että lapset heittelee kiviä katolle. Ja se ei ihan tollasella voimalla tule siihen, mutta ei se vielä rikki ole. Se olisi helpompi vaan antautua nyt.
Kyllä mä veikkaan, että tää kaveri ei enää katolle mene. Jätkät! Näyttää siltä, että tää on teidän onnenpäivä. Paneelit saa jäädä katolle. Kyllä ne kestää. En olisi uskonut, että näin kovalla käytöllä. Siis okei, jälkiä tuli, se on ymmärrettävää. Mutta ei se ole paskana. Tämä kyseinen yksilö nyt ei katolle kuitenkaan ole enää menossa, niin ehkä mä voin vielä jotain yrittää, että mä saisin tän oikeesti rikki. Noniin!